Käydään katsoa, mihin toi Junny on oikein lähdössä, kun ei sen työpäivä pitäisi vielä olla ohi. Hei! Mihin tää auto on matkalla? Mä menisin lähteä viemään tää asiakkaalle. Okei, joo. Mihinkäs tää lähtee? Tän menee Lappärtiin. Vau, wow, on kyllä komea. Kerros vähän tästä autosta. Tää on tätä uutta supersarjaa, että G460. Ja kaappi on siirretty vanhasta autosta. Mutta niillä on näitä jonkun verran aika montakin. No niin. Semmonen vähän matalampi hytti. Helppo kiivetä, tulla pois. Ja kuitenkin tehoa, mikä riittää nyt ihan joka tarpeeseen. Ja varmasti. Pieni ruokasia nimenomaan, se on se tärkein, mistä ne on kehunutkin niiltä edellisistä. Totta kai. Ja tämä täydentää sitten hienoa rivistöä. Tämä täydentää sen, joo kyllä, juuri näin. Pääsisiköhän koeajolle? Totta kai. Ei siinä vielä mitään. Ennen kuin se lähtee tosi toimiin. Joo. Ole hyvä. Mahtavaa, kiitos. Heippa! On tää upee! No tää oli todellakin makee. Auto on viimeisen päälle kunnossa ja asiakkaan kelpaa. Voidaan luovuttaa.